Saanko kysyä sinulta jotakin? Jos taivaaseen pääsy riippuisi siitä, kuinka hyviä olemme, niin miten voisimme koskaan tietää varmasti? Joinakin päivinä meistä tuntuu, että pärjäämme loistavasti, mutta toisina päivinä ei niinkään. Ja aina on epävarmuutta. Entä jos kertoisin, että Raamattu opettaa, että voit olla varma, että sinulla on iankaikkinen elämä, eikä kyse ole lainkaan siitä, kuinka hyvä olet. Ymmärrän, että luultavasti tiedät ja uskot jo osan siitä, mitä aion jakaa, mutta jos viivyt kanssani vain muutaman minuutin, näytän sinulle suoraan Jumalan sanasta totuuden, joka muuttaa tapasi nähdä kaikki. Kuinka yksinkertaista on todella pelastua ikuisesti. Ensimmäinen asia, joka meidän on ymmärrettävä, on se, että me kaikki olemme syntisiä ja tarvitsemme vapahtajaa. Roomalaiskirjeen luvussa 3 jakeessa 23 Raamattu sanoo: sillä kaikki ovat tehneet syntiä ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Synti on sitä, että rikomme jonkin Jumalan käskyistä, ja Raamattu tekee selväksi, että me kaikki olemme niin tehneet. Edes paras mahdollinen ihminen ei ole täydellinen ja on rikkonut Jumalan lakeja jossain vaiheessa elämäänsä. Huono uutinen on, että Jumalan lain rikkomisesta on rangaistus. Roomalaiskirjeen 6. luvussa jakeessa 23 Raamattu sanoo: synnin palkka on kuolema. Koska olemme syntisiä, ansaitsemme kuoleman. Ilmeisesti jonain päivänä me kaikki kuolemme fyysisesti, mutta Raamattu puhuu toisesta kuolemasta, sielumme kuolemasta helvetissä, jos emme pelastu. Palavaan järveen tämä on toinen kuolema. Tämä koskee sinua ja minua. Vaikka ainoa paha tekomme olisi valehdellut, olemme silti rikkoneet Jumalan lakia ja ansaitsemme helvetin. Ymmärrätkö, kyse ei ole siitä, kuinka paljon tai millaista syntiä meillä on, vaan yksinkertaisesti siitä, että meillä on syntiä, eikä Jumala voi sallia synnin pääsyä taivaaseen. Vastaus ei ole se, että meidän on poistettava synti elämästämme. Me kaikki tiedämme, ettemme voi tehdä niin, ja Jumalakin tietää sen. Niinpä hän loi meille keinon pelastua helvetistä ja päästä taivaaseen. Ei oman vanhurskautemme, vaan Jeesuksen Kristuksen vanhurskauden perusteella. Roomalaiskirjeen 5. luvussa 8 Raamattu sanoo: mutta Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus kuoli meidän puolestamme, kun me vielä olimme syntisiä. Isä Jumala lähetti poikansa, Jeesuksen Kristuksen, maailmaan, ja Raamattu sanoo: Jumala ilmestyi lihassa. Hän oli täysin ihminen ja täysin Jumala, ja hän eli täydellisen, synnittömän elämän. Hän ei koskaan rikkonut yhtäkään Jumalan käskyä. Hän eli elämää, jota me emme voisi elää, elämää, jota meidän tarvitsisi elää päästäksemme taivaaseen. Sitten hän kuoli ristillä syntiemme tähden, meni helvettiin meidän puolestamme ja nousi ylös 3. päivänä. Ja nyt Jeesuksen uhrin ansiosta me voimme päästä taivaaseen lahjana, emme palkintona. Roomalaiskirjeen 6. jakeen 23 sanotaan: mutta Jumalan lahja on iankaikkinen elämä Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Joten iankaikkinen elämä, se on taivas, on ilmainen lahja. Efesolaiskirjeen 2. luvussa, jakeissa 8 ja 9 Raamattu sanoo: sillä armosta te olette pelastuneet uskon kautta, ette itsenne kautta. Se on Jumalan lahja, ette tekojenne ansiosta, ettei kukaan kerskaisi. Ennen uskoin, että taivas oli palkinto hyvistä asioista, joita yritin tehdä, Jumalan palvelemisesta ja pyrkimyksestäni elää oikein. Totuus on, että luotin itseeni pelastukseni suhteen ja toivoin, että hyvät tekoni ansaitsisivat minulle paikan taivaassa. Ongelma oli siinä, Jeesus ei ollut vapahtajani, koska yritin olla oma itseni. Hyvä uutinen on, että meidän tarvitsee vain ottaa pelastus vastaan lahjana, jonka Jeesus oli jo maksanut. Joten tässä on selvää. Me olemme syntisiä matkalla helvettiin, mutta Jeesus kuoli syntiemme tähden, hänet haudattiin ja hän nousi kuolleista. Nyt hän tarjoaa pelastuksen lahjana, eikä se ole jotain, mitä me ansaitsemme.
Se on jotain, minkä hän ansaitsi ja tarjoaa meille. Kaikki pyörii hänen ja hänen uhrinsa ympärillä meidän puolestamme. Roomalaiskirjeen 6. luvussa, jakeessa 23, sanotaan, että Jumalan lahja on iankaikkinen elämä, ja tuo sana iankaikkinen tarkoittaa ikuista elämää. Saanen kysyä sinulta, kuinka monta kertaa sinun täytyy saada lahja, joka kestää ikuisesti? Vain kerran. Pelastus on kertaluonteinen tapahtuma, kun luotamme häneen pelastaakseen meidät, ja hän antaa meille iankaikkisen elämän. Pelastus on iankaikkinen, koska Jeesus on jo maksanut kaikkien syntiemme puolesta, jopa niiden syntien puolesta, joita teemme tulevaisuudessa, ne on jo maksettu. Saatat miettiä, että jos pelastumme kerran, tarkoittaako se, että voimme vain elää niin kuin haluamme ja mennä taivaaseen? Se on hyvä kysymys ja vastaus on kyllä, koska kun pelastumme, meistä tulee Jumalan lapsia. Joten tuon tiedon myötä, tietäen, että olen pelastettu ikuisesti ja Jumalan lapsi, jos rikon hänen käskyjään ja teen syntiä, hän ojentaa minua täällä maan päällä, mutta hän ei koskaan lähetä sieluani helvettiin, koska hän on minun pelastajani ja isäni. Pelastus on helppo, se on ilmainen lahja, jonka Jeesus maksoi, mutta vaelluksemme Jumalan kanssa pelastuksen jälkeen. Kuten mikä tahansa suhde vaatii työtä, mutta ne ovat erillisiä. Voit pelastua ja sinulla voi olla huono suhde Jumalaan, mutta olet silti hänen lapsensa. Tämä on tärkeää siksi, että jos uskon voivani menettää pelastuksen mistä tahansa syystä, niin itse asiassa uskon, että pelastukseni riippuu minusta eikä Jeesuksesta ja hänen täytetystä työstään. Eli luotan itseeni enkä Jeesukseen. Kun uskon, että pelastus on iankaikkinen, se osoittaa, että uskoni on 100% Jeesuksen uhriin ja että se riittää pelastamaan minut. Sillä on kaikki tekemistä sen kanssa, mihin lopulta luotamme päästäksemme taivaaseen, joko itseemme tai Jeesukseen. Siksi Raamattu sanoo apostolien tekojen luvussa 69, jakeissa 31. Ja he veivät heidät ulos ja sanoivat, Herrat, mitä minun pitää tehdä, että pelastuisin? He sanoivat, usko Herraan Jeesukseen Kristukseen, niin sinä pelastut ja sinun perheesi. Huomaa, että ainoa asia, joka meidän täytyy tehdä pelastuaksemme, on uskoa. Johanneksen evankeliumissa 3.16 Jeesus sanoi, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Saatat sanoa, no, minä jo uskon Jeesukseen. En epäile, ettetkö uskoisi Jumalaan ja Raamatun asioihin. Mutta Jeesukseen uskominen ja pelkästään häneen turvautuminen pelastuksen saamiseksi ovat kaksi eri asiaa. Ennen uskoit, että taivas oli palkinto tekojeni perusteella, tai että voisit menettää pelastuksesi, mutta lopulta luotit itseesi pelastuksen saamiseksi etkä Jeesukseen. Ymmärrän, että se asettaa sinut nöyräksi, ja muistan, kun joku näytti tämän minulle, ja minun piti päättää. Voisin jatkaa uskomista siihen, mitä mä uskoin ennen, tai uskoa siihen, mitä Jumalan sana sanoi, ja muuttaa sitä, keneen luotin pelastuakseni. Iankaikkisen elämän vastaanottaminen tarkoittaa sitä, että lakkaamme luottamasta toiseen Jumalaan tai itseemme, ajattelemalla, että olemme koskaan tarpeeksi hyviä ansaitsemaan tiemme taivaaseen, ja luotamme täysin Jeesuksen Kristuksen kuolemaan, hautaamiseen ja ylösnousemukseen, ja että se on ainoa asia, joka pelastaa meidät. Ystäväni, jos tämä on sinulle järkevää ja näet pelastuksen selvästi ensimmäistä kertaa, Jumala antaa sinulle iankaikkisen elämän, jos vain pyydät sitä häneltä. Roomalaiskirjeen 10. luvussa, jakeissa 9 ja 10 sanotaan, jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja sydämessäsi uskot, että Jumala on herättänyt hänet kuolleista, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi, ja suun tunnustuksella pelastutaan. Jos uskot tämän sydämessäsi, niin tunnusta se Herralle, ja hän pelastaa sinut ikuisesti. Haluaisin johtaa sinua tuossa rukouksessa.
Voit toistaa perässäni. Rakas Jumala, tiedän olevani syntinen ja ansaitsevani joutua helvettiin. Mutta uskon, että sinä kuolit minun puolestani, sinut haudattiin ja nousit ylös. Pelasta minut ikuisesti ja anna minulle iankaikkisen elämän lahja. Minä luotan vain sinuun, enkä enää omissa hyvissä teoissani. Kiitos Jeesus. Aamen.